Tiedätkö, jos on kakkosnäytöllä valkoista, se tekee noin. Jos on ykkösnäytöllä valkoista, se ei tee noin. Mitä näettekö te vittu? Mitä helvettiä? Hyvää iltaa lapsukaiset, meitsi on palannut jälleen. Tai silleen kun miettii, mä oon upannut videoita ainakin kerran kuukaudessa viimeiset 11 vuotta, niin sen ei pitäisi olla yllätys kellekään, että mä oon palannut. Että jos mä oon uppaamat niin kun useamman kuukauden putkeen, niin mä oon varmaan vaan vittu kuollut. Tää on nyt semmonen tarina, minkä mä oon kertonut useampaan otteeseen livestreamissa, ja sit kaikki on aina sieltä chatissa, että hei Jusu, vittu, tee video tosta, toi on hyvä tarina, toi on mielenkiintoinen tarina, niin mä olin silleen, että no, mä vitteen, että tää video on tehty oikeastaan vaan sitä varten, että tiettäks te, Suomen lastensuojelussa on jonkun verran ongelmia, tai enemmänkin se ongelma on vaan se, että siellä on niinku ehkä vääriä ihmisiä töissä ja niillä on ihan liikaa töitä, että siitä oli ainakin joku uutinen, että on joku vittu 50 lasta per sosiaalityöntekijä, niin voi olla aika vaikeeta ja sit tiettäks te, aina jos asian ottaa esille, niin sit sieltä ilmestyy joku vitun Karen kitisemään, että joo, sä oot vaan vittu hakannut sun lapsia, että kyllä Suomessa tehdään kaikki oikein, ei meillä ole mitään ongelmia täällä. Kyllä siis kaikki on ihan täydellisesti tässä Suomen maassa. Tietysti sossut tekee paljon hyviäkin asioita, ja ne on varmasti auttanut useita ihmisiä, mutta huomattavasti useammin kuulee tarinoita siitä, miten mun kavereita on trollattu tai huostaanotettu pariksi kuukaudeksi. Tai sitten vaan sossut ahdistelee ihan jostain random muista syistä. Tämän takia mä oonkin ehdottomasti sitä mieltä, että jos juuri sinä olet alaikäinen, niin kannattaa pelätä niin kuin sossuja enemmän kuin jotain poliiseja, koska poliisit ainakin Suomessa joutuu toimimaan silleen suurin piirtein lainmukaisesti. Tulee aikamoinen vitun älämölö, jos joku poliisi Suomessa trollaa liikaa. Tää tarina alkaa siis siitä, kun mä olin 12 vuotta vanha. Mä olin siis ala-asteella, ja se jatkuu siihen, että mä menin 7-luokalle. Mulla oli silleen ala-asteella, mä en muista oliko se 2 vai 3 viimeistä vuotta, semmonen hyvin mielenkiintoinen opettaja. Tää opettaja meinaa aina kertoa meille, kuinka se rakastaa meitä kaikkia. Sit se kertoo tarinoita, miten sen lapset ei enää käy näkemässä sitä, ja ylipäätänsä miten yksinäinen se on. Lisäksi tää opettaja aina halaili meitä tosi intensiivisesti, hyvin pitkiä aikoja putkeen, se oli tosi akvardia, eikä tässä nyt ole silleen niin kuin mitään väärää, mutta se oli hyvin sus se opettaja. Varsinkin kun tämä sama opettaja kerran lupas mulle, että mä saan 50 euroa, jos mä menen sen kotiin, ja sit mä näytän sille, miten sen telkkari toimii. Et, joo. Mä en onneksi mennyt sinne, kun sinne oli tosi pitkä matka, ja se olisi ollut ihan väärään suuntaan kävellä, mutta ja ikuiseksi mysteeriksi, mitä siellä kämpillä olisi tapahtunut. Tämä opettaja oli kuitenkin tehnyt havainnon, että Jusu 12V, jolla on ADHD, oli aika helvetin kova menemään. Tämä tietysti on tosi huolestuttavaa, ja tämä opettaja usein syytti muiden niin kuin oppilaiden käyttäytymisongelmista mua. Niin kuin se legit vittu deadass sanoi mulle kerran, että joo, vittu toi Pekka käyttäytyi niin kiltisti ennen kuin sä tulit tälle luokalle, että se on sun syy. Sä oot vittu huono influenssa näille lapsille. Tämä opettaja oli niin kuin sitten tehnyt musta lastensuojeluilmoituksen todennäköisesti. Eikä tässäkään nyt siis mitään silleen väärää, että se kuuluu siihen opettajan työhön, että joo, jos sä oot huolissasi jostain lapsesta jostain syystä, niin sä teet sitten ilmoituksen ja sitten sosiaalityöntekijät käy katsastamassa sen tilanteen. No, mä muistan, että sit eräänä päivänä mut mä oon vittu jiitattiin pois koulusta ja vietiin sosiaalitoimistolle ja sitten siellä oli paikalla muutama täti, joka oli kovasti sitä mieltä, että mut pitää sijoittaa kiireellisesti muutamaksi kuukaudeksi. Sillä välin, kun ne niinku tsekkaa, että onko mun vanhemmat ok ja silleen, onko tilanne hyvä, koska siis tosi huolestuttavaa vittu. Että niin kuin Santtu kyllä pystyy elämään mun vanhempien kanssa, mutta minä en. Että se ei ole vaan niin kuin mahdollista, koska ne on huonoja vanhempia spesifisti mulle. Sitten siellä oli tietysti näitä niin kuin syitä. Mulla nyt ei niitä kaikkia sossupapereita totta kai näytetty, kun mä olin vitu junnu. Mutta siellä niin kuin ne kaikki syyt oli helvetin tyhmiä. Ehkä järkevimmästä päästä oli se, että ne sanoi, että joo, mun vanhempien ero oli tosi vaikeeta mulle ja silleen traumaattista. Mutta mä muistan, että se ei oikeesti hirveästi haitannut mua. Nimittäin niin kun mun vanhemmat siitä erosta huolimatta, ne asu niin kun jonkun kilsan päästä toisissaan, ehkä vähemmänkin niin kun kävelymatkaa. Ja mä olin tässä vaiheessa jo sen verran vanha, että mä ymmärsin, että tälleen tietteistä, kun ne kaksi ihmistä jos samassa talossa, niin sitten ei niin kun riitele enää. Ja sit mä niin kun pystyn vaan käveleen tai menee niin kun polkupyörällä mutsilta faijalle niin kun ihan vapaasti. Et mä olin täysin vapaa liikkumaan niiden kämppien välillä, milloin mä itse halusin, jos halusin nähdä faijaa, pystyin meneen faijalle, jos halusin näkeä mutsia, pystyin meneen mutsille, ja olin silleen aina niinku tervetullut, että se ei silleen oikeasti haitannut mua. Sitten sieltä löytyi tietysti semmosia tosi vammaisia syitä. Et esimerkiksi sossut oli käynyt meillä Eskarissa tutkimassa tilannetta, ei mitään muistikuvaa miksi,
Ja ne oli, ei kun ei, mun mielestä mun faija tai mutsi tai joku sanoi, että ne oli pyytänyt niin kuin roskalavaan tai jonkin tommoseen niin kuin tukeen, että maksattais roskalava, että voidaan heittää roskia vittu, ja sitten ne tuli kattoon asiaa. Ja sitten ne oli kirjannut, että meillä on kuoleva kissa pöydällä. No, tässä siis on tosi huvittavaa se, että tämä kyseinen kissa eli yli 10 vuotta tämän havainnon jälkeen, että sossut ei vaan niinku tiennyt, että kissat nukkuu päivällä. Niinku oikeesti, ne ei tiennyt sitä. Ne luuli, että se kuolee, kun se oli paikallaan. Siellä oli siis vaan prinsessa Katariina ottamassa päivätorkkuja ikkunalaudalla. Ironista kyllä tämä Katariina, joka oli siellä pöydällä nukkumassa, oli yksi meidän pitkäikäisimmistä kissoista, että se eli jokun yli 20 vuotta. No, sossulla ei silleen niin kuin ollut mitään niin kuin vedenpitäviä todisteita siitä, että mun vanhemmat olisi niin kuin perseestä jo ihan paskoja, että ne ei niin kuin ollut koko ajan kännissä tai mitään semmoista, mutta Suomessa onneksi riittää, että jos sä oot sosiaalityöntekijä ja sä sanot, että joo, mä olen huolissani tästä lapsesta, niin sitten se voidaan huostaanottaa kiireellisesti, että sillä voi silleen niin kuin hikkykostaa ihmisille, että jos sä haluat hikkykostaa ihmisille, niin rupee sossuksi ja rupee huostaanottamaan niin monta lasta kuin mahdollista. Että se oikeasti hittaa jokaisen vanhemman arimpaan kohtaan ja ne tulee vittu vihaamaan sua. No, mut sitten kuljetettiin Kissanmaan laitokseen, siellä on varmasti moni ollut, se on siinä Tampereella Tausin vieressä. Ja mulle tosiaan luvattiin, että mä olen siellä 2 kuukautta ja sitten mä joko pääsen kotiin tai sitten mut huostaanotetaan pysyvästi. Ja se sossu kyllä kovasti halusi huostaanottaa mut pysyvästi, mutta valitettavasti koko sen huostaanoton ajan sieltä tää laitoksesta ilmoitettiin siellä sossulle, että niillä ohjaajille ei oikeastaan niinku mitään hajua, että miksi mut pitäisi huostaanottaa. Ja sit loppujen lopuksi mähän olin siellä laitoksessa niinku 11 kuukautta mun elämästä. Ja miettikää, että mä kävin vielä niinku Valkeakoskella koulua, eli teidän verorahoilla meitsiä kuljetettiin Tampereelta Koskiin. Ja Koskista Tampereelle, taksilla, joka päivä. Niin kuin yksityisvittu privaattikuljetukset Mersulla. Se itse laitos sinänsä, se oli ihan jees. Siellä kaikki työntekijät oli aika helvetin mukavia. Se ruoka oli siellä tosi jees. Vaikka ne annokset oli mun mielestä aika pieniä. Et silleen, se laitos oli mun mielestä tarkoitettu tyyli 5-8-vuotiaille lapsille. Se saattoi olla joku muu ikähaarukka, mutta mä en muista. Mut kuitenkin huomattavasti nuoremmille kuin mitä mä olin. Ja ne annoskoot oli kans aika lailla sen mukaisia, että esimerkiksi ne niinku ruisleivät, mitä siellä oli tarjolla, ne oli vaan puolikkaita ruisleipiä. Et kun te otatte normaalin ruisleivän, niin ne oli vaan niinku puolikkaita niistä. Et mä en niinku ymmärrä, että mistä vitusta nää jäbät on vetänyt semmosia vitun niinku manlettien ruisleipiä, mutta joo, siellä oli tosi pieniä ruisleipiä. Ja sit se vitutti, että ruoka-aikojen ohella ei silleen saanut sieltä mitään oikeata syötävää, että sieltä saa jonkun yhden banaanin tai just sen ruisleivän. Ja sit mua vitutti kanssa, että ruisleipien päälle ei saanut kinkkua, koska siellä oli jotain lapsia, joiden uskontaa vastaan on syödä kinkkua. Niin sit kukaan ei saa vittu kinkkua. Niin piti laittaa leivän päälle kalkkunaa, ja se vitutti. Ja sen takia varmaan en vieläkään vittu tykkää kalkkunasta. Vittu fuck kalkkuna. Sitten ne muut lapset siellä laitoksessa, ne oli semmosia tosi hurjia tapauksia. Sieltä just kuulitti, että kuinka niiden vanhemmat ryyppää ja hakkaa niitä. Ja jotkut flexas, miten ne niinku varasteli tavaroita tai poltteri roskiksia. Ja sit siellä oli vaan meitsi, jolla pärisi liikaa tunnilla. Ja sitten nämä sossut kanssa pisti mut käymään terapiassa joka tiistai kello 12 3 vuoden ajan. Eli siis ihan sama, oliko mulla koulua tai niinku mitään, niin mun piti lähteä taksilla Tampereelle terapiaan. Ja siis tämän huostaanoton jälkeenkin se terapia vielä jatkuu 2 vuotta. Siinä ei niinku, meille kerrottiin spesifisti, että ei ole mitään mahdollisuutta päästä sieltä pois. Et ihan sama mitä tapahtuu, niin sieltä ei vittu mennä. Ja se tosiaan oli joka tiistai kello 12, ja mut kuskattiin joka tiistai kello 12 Koskista Tampereelle ja Tampereelta Koskiin. Ja sit mulla ei ole ikinä korvattu niitä tunteja, mitä mä missasin koulussa, että tähän aikaan mulla salee oli yhteiskuntaoppia, koska mä muistan, että mä olin vaan 1 tai 2 oppitunnilla siinä koko yläasteen aikana. Ja se terapia oli oikeastaan siitä tosi vammanen, että siinä niin kun kasattiin joku 4-5 mun ikäistä poikaa, ja sitten meillä annettiin ilmaista jäätelöä, ilmaisia sipsejä ja kaakaota. Ja sitten ne tädit vaan oletti, että se keskustelu menee siitä niin kuin meillä automaattisesti lapsuuden traumoihin. Mutta kuten voitte arvata, me puhuttiin mopoista ja tietokoneista.
ja peleistä. Ja sitten jotenkin vaan tuntui siltä, että ne tädit on jotenkin tosi vieraantuneet todellisuudesta. Tai silleen niin kuin, ne koko ajan yritti, tiettekö te, ohjata sitä keskustelua kohti sitä, että me puhuttais niistä lapsuuden traumoista. Joka ei vaan niin kuin, se ei vaan sovi siihen keskusteluun. Niin kuin, äijä, me puhutaan siitä, mitä niin kuin uusi näyttiksi Nvidialta tuli. Niin kuin, mitä sä yrität? Se oli tosi härski, se oli hyvin niin kuin, mielenkiintoinen kokemus. Mä en oikein pysty silleen kuvailemaan sanoilla, miten ne teki sen. Paitsi, no okay, mä muistan yhden esimerkin. Yksi äijä oli silleen, hei, tänne pöydän alle on piirretty pippeli. Sitten ne tädit on, haa, pojat haluaa puhua seksistä. Ne tietenkin tota vittu koko ajan. Koko ajan vittu, ihan koko ajan. Lisäksi vaikka mä niinku kuinka kyselin niiltä niinku terapeuteilta ja muilta semmoisilta ihmisiltä, jotka olisi voinut tietää vastauksen, että miksi mä olen siellä terapiassa, mikä on se syy. Niin kuulemma mun olisi itse pitänyt keksiä se syy, että se on vaan joku trauma lapsuudesta ja sun pitää itse keksiä se, että me ei tiedetä miksi sä olet täällä. Ironisinta tässä on se, että se koko vitun huostaanottokeissi on varmaan traumaattisin asia, mitä mulle tapahtui lapsuudessa. Että ei mun vanhemmat niinku hakannut mua, ne ei ollut ikinä kännissä, mä en ole ikinä nähnyt kumpaakaan mun vanhemmista kännissä. Tai ei ne niinku mitenkään muutenkaan kohdellut meitä huonosti, ne vaan niinku suoritti sen basic mutsin ja faijan funktion. Että lapsi silleen vähän tietekö suojellaan todellisuudelta ja katsotaan, että ne tulee kotiin ja menee nukkumaan ihmisten aikoihin ja käy koulussa ja aina on vittu jääkaapissa ruokaa, jos on nälkä. Ja tätä mun vanhemmat silloin kirroskin, että jos mun vanhemmat oiskin ollut alkoholisteja, niin silloin riittää vaan se, että ne lopettaa ryyppäämisen, niin sitten ne lapset palautetaan kotiin. Mutta jos ei ole niinku mitään oikeata syytä, missä parantaa, niin et sä sitten voit tehdä asialle mitään. Ainoa silleen tosi positiivinen puoli, mitä sieltä oikeastaan tuli sieltä laitoksesta, oli se, että siellä sai viikkorahaa, joku 7-8 euroa viikossa, ja sitten joka kuukausi sä sait niinku satasen käyttörahaa, millä pystyi ostamaan vaatteita ja niinku kenkiä ja kaikkea tommosta. Niin meitsi kävi joka kuukausi Max auttaan sen satasen. Kävi hakemaan vittu uudet kiksit joka kuukausi, mitkä maksoi 99 euroa. No, lopulta siinä 11 kuukauden kohdalla mun faija sai sitten oikeusteitse vaihdettua sen sossun, joka oli musta vastuussa. Se uusi sossu sitten kävi vähän kyselemässä kaikkialta, että miten asiat on, ja se päästi mut tosi nopeasti sieltä kotiin. Et se oli varmaan niin kuin alle viikko, kun me saatiin se vaihdettua, ja sit mä olin himassa. Et ton koko sossu huostaanotto keissin ajan, ne niin kuin laitoksen tädit ja sedät ihmetteli, että miksi helvetissä mä oon siellä. Ja ne niin kuin lupas koko ajan auttaa saada mut pois sieltä. Ja sitten meikä poika pääsi tosiaan vihdosta viimein kotiin. Ja tässä vaiheessa varmaan on oikeasti todistettu jo aika hyvin, että mun vanhemmat niinku pysty hoitaa mua. Oli meinaan aika vitun tarkkaan kokonaisen vuoden ajan syyläilty ja koitettu niinku keksiä mitä vaan vedenpitävää syytä siitä, että mut voitais huostaanottaa pysyvästi. Ja tän jälkeen me ei onneksi ihan hirveästi jouduttu sossujen kanssa tappelemaan. Näin, se on semmonen vittu tarina, kun olin 11 kuukautta huostassa. Se oli ihan vitun perseestä. Ihan vitun perseestä, tietääks, mä oon semmonen pieni lapsi, sit ei ollut niinku mitään hajua, että pääseekö sieltä ikinä edes pois, varsinkin sit kun se niinku 2 kuukautta niinku meni, ja sitten se homma vaan niinku jatkuu ja jatkuu ja jatkuu, niin se oli ihan saatanan perseestä. Ja tohon niinku koko operaation, mietkää noi kaikki taksimatkat ja kaikki niinku, kuinka paljon rahaa valtio tuhlasi siihen, että niinku meitsiä on kärrätty vittu terapiassa. Siis varmaan kymmeniä tuhansia euroja ihan helposti. Ja sit niinku kaikista parasta oli vielä se, että mulle vielä niinku sanottiin just siellä terapiassa, että joo, täällä on ihan vitulliset jonot ja tää on helvetin kallista, että sun pitäisi olla onnellinen, että sä oot täällä oikeesti. Mut niinku sit on niitä niinku lapsia, jotka oikeesti tarvis sitä. Niinku, mä tiedän niin monta tapausta ihmisistä, jotka on niinku lapsena on mennyt sossuille ja ne on ilmassut, että ne tarvii apua tai ne on hakenut terapian ja sitten ne ei ole saanut apua. Mutta sitten taas on semmoisia lapsia, joissa niinku selvästi ei tarvii apua ja sitten ne vittu väkisin tungetaan sinne. Mutta jos teillä on psykoosisossutarinoita tai mitään muita sossutarinoita, niin jakakaa niitä kommenteissa. Hei, mulla on vielä yksi sossutarina. Mä just tajusin, tää on vittu, tää on liian lyhyt silleen, että tästä voisi tehdä oman videon, mutta joo, siinä oli toi, mut mä muistan yhden kerran, okei? Okei, tääkin oli ala-asteella. Ehkä tää oli se oikea syy, miksi mut huostaan otettiin, mut mä olin saanut, tietekö, Battlefield 4, vittu. Faija kävi hakemaan mulle siis jumalaton rikos. Miettikää, 12-vuotias poika pelaa ammuntapeliä, miettikää mitkä vittu traumat siitä tulee. No kuitenkin, mä tietekö, vein sen kouluun, sit mä olin siellä, että hei kattokaa, mulla on tämmönen.
Sitten tiedättekö, sieltä tuli vittu opettaja, se oli silleen ihan vittun psykooseis. Se oli, että et sä voi näyttää tuommoista K18 koteloa täällä, että tossa kotelossa on K18 materiaalia, et sä voi näyttää tuota, pistä se äkkiä takaisin reppuun. Sitten tiedättekö te, sossut tuli meille himaan. Sitten ne oli silleen, että joo, että sun pitää poistaa toi Battlefieldi tuolta Originista. Et joo, no tietenkään niin kuin Originista ei pysty poistamaan pelejä. Se on niinku Steam, se on siellä ikuisesti, kun sä ostat sen, kai, jos et sä palauta sitä. Niin, sit mä niinku yritin selittää sitä niille, että joo, että sitä ei saa poistettua tuolta. Et mitä vittuu, sit ne on se, että ei, kyllä sen pystyy poistamaan, kyllä sen pystyy poistamaan, ihan varmasti sen pystyy poistamaan. Sit mä vaan, tiettekö te, piilotin sen sieltä mun kirjastosta, ja sit ne oli silleen, että joo, että no niin, hyvä, tää on nyt homma hoidettu. Sit ne otti multa pois sen kotelon, ja niinku sen levyn, ja sanoi, että mä saan sen takaisin, kun mä täytän 18. Mut en ole vieläkään saanut muuten sitä takaisin, mut onneksi mulla on se peli Originissa, niin enhän mä sillä vitun kotelolla tee yhtään mitään. Mut joo, siinä tulikin 2 sossutarinaa yhden hinnalla. Hei hei, ja silleen tykätkää, jos tykkäsitte, ja tilatkaa, jos tilasitte, ja varmaan huomenna Bemari-video, Sale, huomenna Bemari-video, jos Post Nord ei servaa mua.